onnistunut startti. Tasaisesti pyrinnön kisapaidat liikkuvat. Ei isoja eroja vielä ole miesten välissä muodostunut. Puolivälin kohdalla Jere ja Jyri vähän irtautuvat muista. Ja nyt käydään sitten kova kamppailu. Jere Neesiämäki spesialistina jaksaa paremmin. Viimeisen satasen ottaa vähän kärkkyä, tulee ensimmäisenä maaliin. Jyri toisena, Juha-Matti kolmas. Joni heittäytyy neljänneksi ja Tuomas komeasti maaliin.